Yksi ainoa pieni kauneusvirhe siellä, tasapeli, muuten puhtaalla pelin pelkkiä voittoja. Pääsitte sitten voittajina valitsemaan ensimmäisenä. Valinta kohdistui Dickeniin ja kaikki paikalla olijat varmasti haluaa tietää, että millä tavalla tuo valintaprosessi tehtiin, millä perustein juuri Dicken. Me tehtiin se yhdessä joukkueen kanssa, että pelaajatkin oli tässä osallisena ja saivat myös sanoa mielipiteensä kyllähän meillä oli muitakin vaihtoehtoja tässä näin. Mutta mä en näe sitä runkosarjan voittaminen niin tärkeänä tässä niin valinnan perusteena, vaan lähinnä se, että meillä on tämä kotikenttä, että kyllähän se niin merkkaa enemmän siitä. Valittiin Dicken, koska ne on vähän erilainen joukkue. Me ei olla pelattu niin monta vuotta heikosti. Mitkä oli ensimmäiset tuntemukset, kun sait tietää, että sinut oli valinnut teidät? Mikä fiilis oli päällimmäisenä? Joo, me itse asiassa varmaan vähän etukäteenkin sitä Puskaradio kertoi, että Siuntio haluaa pelaa junnuja vastaan ei siinä ollut sinänsä mitään. Meillä oli yksi kauden parhaimmista puolikkaista peleistä Siuntiossa tässä muutama viikko sitten. Ei varmasti ole helpoin paikka, mutta toisaalta niin Dickenillä ei ole mitään hävittävää tässä, pelkästään voidettavaa. Reaktio oli, että ihan sama, kaikki kelpaa. Nousia joukkoja, onko masu nyt täynnä, kun pääsitte playereihin vai onko vielä tavoiteltavaa? No ei masu varmaan koskaan täynnä, kun puhutaan urheilusta, mutta joo, sanotaan, että tavoitteet ei ehkä ollut kaudelle pelata mitaleista vielä, mutta se, että tavoitteet on varmaan siinä, että pelata hyvät pelit ja vaikkakin varsin kokemattomalla porukalla pelataan, niin yrittäisiin saada sieltä asioita muun muassa ensi kaudella. Ja mitä ne asiat olisi? Pelirohkeutta, kovuutta, ehkä semmoinen tahto pelata kovissa peleissä ja näyttämisen halu, että joukkue keski-ikä on vielä alle 20, niin siellä on ne parhaat vuodet varmasti edessä. Mitkä on ne Dickenin mahdolliset heikkoudet, mihin teidän pitää iskeä ja mitkä on teidän omat vahvuudet tässä ottelusarjassa? No jos me aloitamme meidän vahvuuksista, niin kyllähän se on se, että meillä on aika kokenut joukkue. Ei meillä ole mitenkään niin vanhoja pelaajia, niin kuin tämä nuori neiti tässä näin, mutta ovat olleet monta vuotta mukana. Ehkä se antaa semmoisen tunteen, että menee hyvin ja sitten me kyllä pelataan joukkueena aika hyvin yhdessä. Me tullaan juoksemaan kovaa ja jossain vaiheessa Dicken loppuu sitten. Minkälaiset paineet tulee seuran tai kotikaupungin taholta Siuntiossa? Ei ole mestaruutta juhlittu pitkään aikaan naisten puolella. Mä luulen, että kyllähän sitä aina kysytään monessa paikassa ja sitä kuulee sitä, että joko se nyt tulisi jo se mestaruus, mutta mä en usko, että meidän joukkue ottaa siitä mitään paineita. Me ollaan kuitenkin oltu tässä tilanteessa niin monta kertaa tällä joukkueella ja meillä on pelaajia, jotka on monesti pelannut näitä loppupelejä, niin musta tuntuu, että me nyt keskitytään vaan siihen, että me saadaan parasta mahdollinen peli tähän näin niin ei se mitään paineita tuo ainakaan omalta osalta. Pernilla Carlsonin tilanne. 2 ottelua Dickenia vastaan runkosarjassa. Pernilla iski 21 osumaa yhteensä 2 pelissä. Mikä on Euroviisun-tähden tilanne tällä hetkellä ja rooli joukkueessa? No, hänen roolinsa on samanlainen edelleen joukkueessa, eli käsipallo on hänen harrastuksensa ja musiikki on hänen työnsä. Eli hän tulee olemaan mukana ihan täysillä on hyvä, että joku edes osaa laulaa Siuntiossa. Nuori joukkue, niin kuin sanottu, jonkun siellä pitää profiilia nostaa, että pelit jatkuisi. No joo, siinä on käytännössähän Anna Lindalla on ollut semmonen pelin viejä ja suunnan näyttäjä ja on tärkeää, että Anna pitää tavallaan positionsa, mutta toisaalta niin mä halusin nähdä siellä kentällä samaan aikaan 6 pelaajaa, jotka johtaa peliä tietyllä tapaa, ettei pelata vaan yhdelle pelille ja se on ehkä se Dickenin vaikeus ollut kaudella, että
etenkin hyökkäyksessä, että siellä on ollut suht kapea se materiaali ja sitten on ehkä liikaa pelattu ja nojattu siihen yhteen tai kahteen pelaajaan. Toivotaan, että koko joukkue on siellä rintarottingilla eikä väistelemässä. Ja Sanni Näräkkä kertoo vielä omasta roolista joukkueessa. No, mä siinä juoksen. Teetkö mitään muuta? No siis mä yritän nyt parhaani mukaan tehdä, koska usein meidän peleissä on sit käynyt niin, että sit mä seison siinä laidassa ja odottelen siinä. Ja mun on kuitenkin aina ollut sellainen rooli meidän jengissä, että mun pitää niinku olla esillä ja mun pitää saada jotain aikaiseksi. Niin kuin myös Anna, että jos Anna ei saa mitään aikaiseksi, niin se voi johtaa siihen, että sit koko joukkue jämähtää eikä saada mitään aikaiseksi. Et siis ihan vaan parhaani mukaan yritän niinku itse onnistua, mutta myös saada joukkueen onnistua.